Opiskelun ja oppimisen tavat ovat murroksessa. Oppijan hyvän tietämisen taitoja täytyy voida edistää paremmin kuin mitä kirjassa olevien tietojen toistaminen mahdollistaa. Vanha keinotekoinen oppimisen asetelma on muutettavissa oppijalle merkityksellisemmäksi. Oppimismotivaatio ja tulokset paranevat, kun asioista saa ottaa itse selvää, tutkia, ihmetellä ja ratkoa käytännöllisiä ongelmia. Uudenlaisia oivalluksia oppimiseen ovat muun muassa lisätty todellisuus ja ilmiöpohjaisuus. Lisätty todellisuus tarkoittaa sitä, kun digitaalista sisältöä lisätään oppijaa ympäröivään todelliseen maailmaan. Parhaimmillaan lisätty sisältö on interaktiivista. Sitä voi tarkkailla, muokata ja analysoida. Lisätty todellisuus voi olla esimerkiksi älylaseihin tai piilolinseihin heijastettua virtuaalista lisätietoa. Tai yksinkertaisemmin mobiililaitteeseen avautuvia sisältöjä, jotka syventävät oppimiskokemusta. Se tuo fyysiseen ympäristöön kokonaan uuden ulottuvuuden. Todellisuuteen lisätyt sisällöt rikastavat ja tukevat muun muassa tilallista hahmottamista, muistia ja asioiden ymmärrystä. Se mahdollistaa myös oppimistilanteiden viemisen autenttisiin ympäristöihin ja todellisia tilanteita vastaaviin simulaatioihin. Esimerkkejä olemassa olevista lisätyn todellisuuden toteutuksista ovat metsäopetuspolku sekä kodinhuoltajakoulutuksessa käytettävä WC:n ylläpitosovellus. Metsäopetuspolulla oppija saa mobiililaitteeseensa videoita ja internetlinkkejä liittyen metsäaiheisiin rastitehtäviin. WC:n ylläpitosovellus tarjoaa kodinhuoltajalle tärkeimpiä työ- ja toimintaohjeita siistimisen aikana. Toinen oivallus oppimiseen on ilmiöpohjaisuus. Ilmiöpohjaisessa opetuksessa ja opiskelussa oppimisen lähtökohtana ovat todellisen maailman ilmiöt. Ilmiöt vaikuttavat elämäämme kokonaisvaltaisesti, eivätkä tosiasiassa tunne oppiaineiden välisiä rajoja lainkaan. Ilmiöpohjainen oppiminen onkin ilmiöiden teemallista opiskelua ilman oppiaineen rajoja. Esimerkkinä vaikka nykyihmisen evoluutio. Todellisen maailman ja yleissivistyksen näkökulmasta se liittyy jollain tasolla kaikkiin tunnettuihin tieteenaloihin. Ilmiöpohjaisuus luo yhtymäkohtia oppiaineiden välille ja antaa mahdollisuuden teoreettisen tiedon soveltamiseen. Se kehittää myös oppimisen metataitoja, jotka auttavat menestymään usealla elämänalueella. Kaikissa työelämää ja oppimista kuvailevissa tutkimuksissa ja raporteissa korostuu yhdessä tekeminen. Käytännössä se tarkoittaa tuloksia tuottavaa toimimista erilaisista lähtökohdista ja eri opiskelualoilta tulevien ihmisten kanssa. Nykyajan verkostoissa menestyminen vaatii luovaa ongelmanratkaisukykyä. Ilmiöpohjainen oppiminen luo edellytykset asioiden ymmärtämiseen useasta eri näkökulmasta. Ilmiöpohjaisesta oppimisesta on nopeasti kehittynyt laajalle levinnyt opetuksen uudistusliike. Se on levinnyt kautta Suomen monille eri kouluasteille. Lisätty todellisuus ja ilmiöpohjaisuus ovat ratkaisuja oppimisen ilon ja motivaation lisäämiseen kouluissamme. Näillä metodeilla opiskelijamme saavat valmiudet pärjäämiseen tulevaisuuden työelämässään. Sinua tarvitaan. Kerää tukijoukkoja, vertaisia, keskustele ja ole aktiivinen. Innostu ja uskalla.